Tässä ohjeessa kerron, kuinka Diiko-palvelua käytetään, kuinka luodaan tili ja kuinka luodaan ryhmä ja kutsutaan siihen muita. Osoitteesta diiko.com aloitetaan ja ensimmäiseksi liitytään Diikoon, eli luodaan sinne käyttäjätili. Käyttäjätiliin annetaan käyttäjänimi, sähköpostiosoite, salasana ja vielä tuollainen tunnistus. Ja sitten kirjaudutaan sisään. My Library-välilehdellä on kaikki sinun omat linkkisi. Ja sieltä yläreunasta mennään myös ryhmäsivuille My Groups. Ja täällä luodaan nyt uusi ryhmä. Eli napsauta Create a Group. Ryhmälle annetaan nimi. Se voi olla pidempi ja sitten tuo nettiosoitteen nimi voi olla lyhyempi. Määritellään asetukset ja sitten kun ryhmä on luotu, My Groups -välilehdeltä napsautetaan haluttu ryhmäsivu auki. Siellä on kohta Invite People, eli voit sieltä kutsua haluamasi henkilöt ryhmän jäseniksi. Heille lähetään sähköposti, voit laittaa useampia osoitteita ja kirjoittaa viesti. Invite. Sitten kun olet palveluun kirjautunut, pääset tallentamaan minkä tahansa nettisivun, eli bookmark. Ja painike löytyy tuosta. Usein on järkevää käydä ihan kopioimassa tuo nettiosoite, että se tulee ihan oikein. Ja sitten täällä Diikossa klikataan bookmark ja liitetään tuo osoite sellaisenaan. Sille voi antaa nimen, kuvauksen ja täkejä, eli hakusanoja. Pääset koska tahansa editoimaan sitä ja muuttamaan asetuksia. Kaikkein kätevintä on ottaa tällainen Diikolet ja asentaa se tuonne selaimen ylävalikkoon. Silloin Diiko on aina käytössäsi. Täällä on hyvät ohjeet Tools for Desktop Browsers, eli kaikille eri selaimille, kuinka Diiko niihin asetetaan. Kun sinulla on Diikolet selaimessasi, linkkien talteenotto on erityisen helppoa. Avaat vain Diikoletin kiinnostavalla sivulla, klikkaat bookmark ja osoite tulee automaattisesti, annat nimen, kuvauksen ja täkejä. Voit valita myös alasvetovalikosta ryhmän, jolle haluat tämän linkin jakaa. Ja kun olet valinnut ryhmän, asetukset ovat kunnossa, klikkaa Save. Linkeistä tulee tieto jäsenten sähköpostiin.